Hei, Pati Rallaa, se on Tupekei jo täällä ihan itse. Ja mitä me nyt tehdään? No, ollaan autossa, lähdetään vähän kauppaan ja postireissua samalla. Ja onhan täällä Hiipukin mukana. Täällä ihan innoissa autossa, niin se on kyllä aina haluaa autoon mukaan heti kun on mahdollista. Mahdollista joo. Onks kiva olla autossa? Onko? Joo, kiva on. Mutta ahaa, sä tulit niinku sitten, että sä tulit sitten siihen väliin. Joo, siihen tuli hiänsä. Hyvä tyty tuli. No ahaa, sä nojaat iskä, onko sulla nojauskortti? Joo. Mut me ruvetaan lähtee eteenpäin, niin katsotaan tuolla, kun pyssätään seuraavan kerran, että miten homma edistyy. Ja toinen on raasu, niin onnelee, kun pääsee autossa. Näin. No niin, ajellaan tässä sokerin suoraan. Vanhan sokeritehtaan kohdalla. Ja mennään K-kauppaan. Siellä on Puketti, niin onko se siellä pakettiautomaatissa? Joo. No. Pääsee kattoon. Tulee nenäkannu. Monelleko sanoo nenäkannu ketään? No, kyllä mä nyt tiedän. Sähän osaat rakas selittää, miten tapahtuu. No nenäkannu, siinä saa nenä huuhdeltu. Niin, näes kun on räkäklähnää, niin veden kanssa lämpimän veden ja sillä vedetään. Kun mulla on jatkuvasti nokka tukossa ja johtuu, että mulla on niin monta kertaa tää nokka murtunut, kun se on ihan niinku on sillä ja malli. Ja itse kun se murtuu, niin saman tien kun väännät sen suoraan, niin ei se satu yhtään sen enempää, mutta seuraavana päivänä, niin sit se on kipeämpi. Ja nyt nähdään Turenki Cityä, niin täällä on jo aika hyvin lumet sulanut, nurtsit näkyy, paitsi missä on lumikasoja. Tuossa on meidän toi S-Marketti. Niin alkaa olemaan loppu suoralla ulkoa päin, kun kattoo. Niin onhan se, sehän aukee, etteikö se tän kuun lopussa aukee? Ai jaa, joo, että se tämän on ihan niinku, jos no mä oikein muistan. Aha, se alkaa, onkin jo niin hyvin. Joo, se on jo mun mielestä. Sitten vähän pihahommia vielä, mutta mä meen tästä, niin näkee. Näkee hyvin tota. Tossa on itse pääovet ja noin kai. Vai on tuolempana? Niin, no, tuolempana. Niin. Vanhanahan ne sitten purkaa. Ai sä tulit iskä reppun selkään. Se on vähän innoissaan taas, niin koiruus. Mennään Turenki Cityin kautta. No päätit sit tulla siihen. Toihan meni tosi hyvin. Kato, toi joutuu ton Porscheni vetää narulla kiinni tolppaa, ettei he karkaa. Sekö se oli? Ajasta. Vai oliko sähköauto? Se taisi olla. Joo. Noin, niin mäpä käyn tuossa parkkiksella, niin pääsee rouva pois. Jep. Noin, niin vähän riahut vähemmän, pistetään ilmastointia päähän. Kun sä riahut nyt on niin innossa, meet eteen taakse, niin äiti sieltä tulee, joo. Tällään niin pääsee sitten tänään testaa tuo nenäkannua. Sieltä hän rakas aimoni. Meepä taakse. Hei, Hiipu taakse. Noin. Ja pää pois sieltä välistä. Mihinkä me mennään seuraavaksi? Katsotaan. Joo. Tutkitaan tässä niin. Noin. Nenäkannu eli tännekö vaan näin, niin eihän se nyt. Kyllähän no, tässä on ohje, mitä? No kyllähän nyt on koijattu Keijoa. Keijolla semmonen fiilis. Katto. Kattoa, niin eihän tossa mitään painetta saa. Ei tällä mitään painetta ole tekemässä. Joo. Helppoa, hyödyllistä ja hienoa. En mä tiedä, mikä tässä on hienoa. Aurinko paistaa. Mut se on kuitenkin erikoislääkäri suosittelema. Joo, niin sarvikuono tommoinen. Niin, joo. Sarvikuono, niin. Tää oli netistä tilaa mulla halvempi kuin niinku kauppa. Paljon toi jos apteekissa on? No kun tää oli siis tuolla, mä en tiedä oliko paikallisessa, mutta siis tää oli tuosta verkko, mikä tää yliopiston apteekki. Joo.
Niin tää oli alennus, jos lähdet 8. Tossa on, että tukkoisuutta, allergiaoireita, poskiontelovaivoja, nuha-astma. Tää bingo. Vähän opiskella, miten se käytetään. Tohon kun liittää paineilman, niin se olisi oikeesti hyvä. Pitää vähän laittaa toi, niin ei tuu niin tuo aurinko. Siihen paineilman, niin se olisi kyllä varmasti hyvä. No. Tääkin väittää, että huuhtelu on sekä miellyttävää että piristävää. Tosi piristävää. No, tää on tätä. Dodi, et saa apina rauhoitu. Äiti tulee kohta. Niin rouva lähti hakee pahvikahvit meille ja tuliks se sitten eteen ottaa? No tuiskakaa aina. Oho, löyt pääs sitten. Joo. Mennään tonne Venerantaan sitten pahvikahvit juomaan. Niin. Aha, viestiä pukkaa. Sinne katso. Aha, siellä menee mun kaveri tuo pakettiauto. Heikin paljon menee ja kellä on sitten sama se Kanta-Hämeen kumi ja kalvo. Niin Heikki on kova yrittäjä. Niin katsotaan tonne rantaa, kun päästään, että mitä siellä. Joo niin. Kun katsotaan tonne maisemia, niin joks te arvaatte, minne mennään? Mennään meidän rantabaariin. Mennään kattoo Venerantaa, onko meillä, mikä on järvisää. Ja meillä oikein röpvättiin, kun kattoo, täällä on teline. Teline, siinä on kaksi tsufea tai jäätelöt ja mennään tänne Venesatamaan. Niin tää on meidän traditio täällä, että käydään täällä ihmettelemässä ja kattelemassa aina. Mä laitan kädet niin hiipuen. Tässä on vaan vähän muuttua. Vähän on. Oi joi. Tuo pari pyörä lyö sitten, kun se lyö sopivasti, niin kivasti. Mutta äkkiä tää on sulannut tää tie siitä, mitä viimeiskö täällä käytiin. Huomaa, että onko vähän joutavaurioita. Ei tarvi punkea. Äkkiä toi sitten jääkin sulaa ja tuossa on virtausta. Niin Janakkalan venekerho, niin tossa on toi mökki, niin vartion mökki, niin mä oon täällä monta yötä vartion yksien rouvankaan noita venelaitureita, kun kesäaikaa, niin se on aina joka yö, niin on vartio. Äkkiä se sulla nyt on noin paljon jo auki verrattuna siitä, mitä viimeksi käytiin. Totta, ja tässä oli kauhean kata. Niin, oli sillä ihan. Mutta vesi ihan on tosi alhaalla, kun katsoo laitureita. Niin, niin no. No, tää on valppoa. Me aletaan juomaan tsufeeta tästä. Juodaan tsufeeta ja katsotaan tsufeen jälkeen. Näytetään vielä tuo uimaranta ja siinä on grillikota, niin et semmoista. No joo, nyt tästä ollaan lähössä. Ai sä tulit siihen kans kattele. Ikkunasta pitää yytsiä. No semmonen yytsikaketo. Ja täällä on näitä laitureita. Siitä tulee polttoaineasema. Tulee sitten mittarit tohon, niin kiipohdään painasi. Saa veneisiin täältä polttoaineet kesällä. Ja tänne on hyvin puska pois ja tuolla on laituri. Saa päästä uimaan. Joo, kyllä on siistiytynyt tosi hyvin ja ne vanhat rämmät veneet lähtenyt. Niin on uimaranta ja sitten. No niin, hiippu vähän rauhoitu, että tarvii niin paljon punkkeja. Siinä on sitten kota. Kota, mihinkä pääsee makkaroita rillaan ja tuossa on matopesupaikat. Tuossa mattoja aina pesty.
pesty rouvan kanssa. Siinä on ollut ihan kiva. Kiva niitä pestä. Joo. Tää oli tämmönen kierros. Vähän tota erilainen mitä yleensä. Niin me tota ihmetellään tässä lisää ja ei mitään muuta kuin erittäin hyvää pääsiäistä teille kaikille. Niin mä lähden kotioon ja nyt on torstai. Nyt on torstai, kiirastorstai, niin tää tulee varmaan perjantaina, niin mä meinaan nyt torstaina tehdä live vielä kotona, niin ei mitään, vielä kerran pääsiäiset ja muistakaa pitää itsestänne ja toisestanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!